Kaupassa. Tuo on täysin mansikkaliina. Nyt mä ostin avokaado. Sitten mä laitan tätä perunasekaa ja muussanne. Mä en tiedä mikä makusta se on. Laitetaan ehkä aromisuolla tai jotain. Sit voi tulla hyvää, sit voi tulla pahaa, mutta avokaado on terveellistä. Mitäs muuta? Onko raajuusto kova? Moi. Moi moi. Kuis menee? Hei Hassuli. Hyvä. Juu. Näin se pitää olla. Joo. Joo, ihan hyvin. Kiitos kysymästä. Mä teen perunaa, sit mä laitan siihen avokadoa ja sit laitan vähän raajuustoa. No niin, joo. Selvä. Yritän vähän syödä semmoista ei-einestä. No niin, hyvä juttu. Siinä onkin raajuustoa siinä alhaalla. Mikä olisi semmonen hyvä? Mä halusin 2% raajuustoa. Ihan meillä. Tos on 0,2 tuo Rainbow, onko se liian kevyt? Se on liian kevyt, kyllä mä tarvin vähän sitä. Tossa. On siinä. Tos on 2% ja siinä on sydänmerkki. Jes, onko tää kotimaista? No niin. No kotimaista, eikö se ole? Joo, kyllä. Mahtavaa. No niin. Kiitos. Jes. Mukavaa päivänjatkoa. Joo, sitä samaa. Kiitos. Ole hyvä, ei mitään. Löysitkö nyt? Ja samoin. Löysitkö? Mä otan raajuusto avokadoa. No niin. Tarviiks jotain muuta? No ei minä tarvi, sinä saat syödä. Niin, kyllä syöt sinäkin, saatana. Vittu, mä en mitään eineksiä ruu. Vittu, sulla on joku saatana jauhelihapizza siellä, mitä mä en syö. No se on hyvä, että otit varalle, mutta mä en syö se eineksiä. Paitsi tosi harvoin. Mä lähdin Kotkan reissulle, niin mäkin on kuvannut YouTubella täällä, joo, mitä on. No nyt vähän maistellaan. Joo. Mut kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Ainakin sinne päin. Mä ostin yhden tällaisen. Missä ne raitapaidat on? Ei oo, toi on hyvä, toi on edullinen. Alekokki on parempi. Onko? Alekokki siinä. Jos on siltä hyvä eikä mitään vitu kesken käynyt. Mitä se Alekokki on? Alekokki on merkki. Onkohan täällä sitä alekokkia, sitä vahvempaa alekokkia? Onko se pintahiiva ollut? Joo, keskenkäynyttä. Joo, ei sitä. Kun mä haluan, että siinä on kiinni, en mä mitään keskenkäynyttä halua. Siinä joku handelissa on vahvempaa. Tossa on koffi kyllä. Koffi on yksi vaihtoehto. Mitäs sitten? Makus Auervaara. Ei kiitos. Älä ota Auervaara. En vitussa. Vittu, tää on niinku iso valikoima, mut huono valikoima. Mitä? 4.5. Tossa on joulu. Ei. Mä luulen, että toi... Tää on paras varmaan, kun... Tää voi olla hyvä, tää vittu... Tämä. En mä juo keskenkäyneitä. Okei. Okay. Vähän ruokajuomaa. No siinä on raitapaitaa. Siinä on raitapaitaa, mut se on vaan... Se ei se oo ku 5 senttiä kalliimpi. No ota sitä. Emme nyt. Otetaan tota... Mä saan 5 senttiä joka tölkistä niinku kaskuun. Täällä on karlopallon lonkeroa uutta. Se on kesken käännettä. Onko? On. Tuolla. Voitko ottaa noit mulle? Tuolla on noin. Joo, noita. Nyt ne löytyy. Mitä ne on? Alekokin tämä. Joo, noin, ei mitään kesken käännettä. Ota mulle 3 niitä. Tai ne, no 3. 3 on hyvä. 3, yksi ennen. No, yksi aikana. Ei kun ota, mulla on kädet täynnä. Joo, mutta saat panna tuonne koriin. Joo, mä maksan ne jo. Totta kai mä maksan ne. Hyvä. Vittu, ne oli vaan vähän jemmassa. No niin, ja sit paat sinne koriin ne tavarat. Fuck that shit.
Mä sinne korjin ne kaikki. Mä maksan omani. Joo, ja mä maksan omani. Etiketti on aina. Joo, hyvä homma. Seuraatte sitten uutisia. Mä näytän tän päivän niinku otsikot. En mä tiedä näkyykö. Noin. Tulee samanlainen journalisti kuin minun. Painakaa pause, jos menee liian nopeasti. Joo, se pitää pitääkin pauseen välillä. Siinä. Sitten. No toi on sama. Missä se nyt ikinä on, missä mun käsi on tossa, niin ihan sama lehti. Sitten on Seiska-lehti. Älä sitten, se on ihan paska. Niin on, mutta mä näytän vaan, mitä siinä lukee. Tai mitä ne on taas saanut aikaiseksi. Sitten on Ilta-Sanomat TV. Noin. Sarssi, covid-testi ja 3 euroa. Olen sairastanut koronan. Mulla on immuuni siihen. Mä en tarvi mitään tommosia. Mä oon saanut Espanjan. Ja se immuuni kestää kuulemma 2 vuotta. No ei, mutta vaan tollasen ja sitten hänelle tulee sitten loppu. Joo, nyt ollaan kassalla. Mun pitää kaivaa vähän fyrkkaa. Ton, Johnny. Mitä? Sitten kun oot maksanut, niin... Ei mitään. Joo. Onks mulla niin pientä? Ei mulla on niin pientä. Musta noin. Ei mulla on pientä. Sit vedetään nää tästä vai? Kyllä vaan. Tarvitte sitten nyt pussia? Tarvi, Sonni, sä maksat sen pussin. No mä otan, joo, mä maksan pussin. Sä sanoit, että pussin otat. Joo, otan mä. Missä se pussit plastikko? On tässä tän kaverin edessä siitä. Joo, missä on plastik? Kanna mulle plastik. Miks nää on biopussia? Ei, joko se on biopussi, no, se hajoo. Siinä toisella puolella on keltaista, jos on loppu. Joo, on loppu tyhjä. No, eli nää tekee nyt sit 10.35. Anna toi, niin on toi kassi. Laitaks mä sen nyt samaan sun? Laita. Laita samaa. No, mä laitan nyt. Johnny, anna mulle 50 senttiä. 60 senttiä. 10.60. Niin, anna mulle 60 senttiä. Mulla ei oo kato niin pientä. No anna setelistä. No mä annan 10, no, onks sulla 60 senttiä? No herra jumala, se ottaa sen siitä. Anna nyt 60 senttiä. No mulla on pari euroa. No se riittää. Se riittää, tulee takaisin. Hyvä. Joo. Kiitos paljon. Vittu kun ei ole niin pientä. Mitä Venäjällä takaisin, siellä on Vukla, se on ainakin selkeä. Joo, siellä on halvempaa. Euro 40, mä annan hänelle. Kyllä. Onko se nyt siinä? Se on nyt siinä. Kuittiin tarvikseen meidän verovähennyksiin. No niin, selvä. Semmonen kauppareissu. Aha. Igor Rasakas Venäjälle takas, vaan muuta Pietari. Ei täällä tee hevon vittua täällä Suomessa. Helsinki on iso paikka. No ei, Pietari on vielä iso. No kyllä mä sen tiedän, mutta täällä ei nyt hauku niinku omaa kotimaata. No ei, mä oon maailman... Mä sä oot kommari. Ei, no kun mä oon maailman kansalainen. Okei. Okay. Mulla on merimies passi, mä oon maailman mä oon metalli... kansalainen. Älä nyt ota noita vitu titteleitä no nyt en esiin. No en mä nyt ota sitä, mutta näin se vaan menee. No joo, sä oot sitä mieltä, selvä. Mä pakkaan nyt. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Arvo mitä? No. Joo, nyt se meni uusi. En mä tiedä itse asiassa, mutta mä kerron jossain vaiheessa, kun muista. No, kerro sun puhelin. Joo, ei se tohon jää, se vaan... Mä laitoin sen tuohon standiin. Ota se käteen, mä otan yhden käteen. Tässä on kartassa kassissa. No ei, sä juo sitä. No en mä heti juo, en mä kehtaa oluttölkin kanssa kävellä tuolla. Selvä. Näyttää ihan... 10.8. Joo, sunnuntaa juoma, niin oo sit tämmönen, oo sitten. Joo, kiitti moi. Kiitos. Samoin.
Onks kello niin paljon? Ajattele sitä, että moni sanoo, että olette niin ja humalas, me ei myydä teille mitään. No kun me käyttäydytään. Niin, mukavasti. Niin. Kyllä se oli se alkomyyjä siellä, vittu se oli. No kun sä et näyttänyt, että se olis selvinpäin. Ihan selvinpäin. Et ollu näyttänyt. Saatana Aleppoa. Minne mennään? Me mennään nyt jos kutosilla tai kasilla. Niin, ratikkaajelulle. Okei. Okei, me mennään ratikkaajelulle. Kohta ollaan spora pysy kiil. Sieltä se tulee, mutta ei me tohon nyt keritä. Hyvät säkäl keritä, sun täällä on niin... Kato. Tämä on ihan helvetin liukasta. Niin, no, me mennään tuohon. Ei me tuohon juostaan. En mä ole juostaja. Ei tarvii, mutta nyt mennään sporapysäkille ja ollaan ihmisiksi. Asioissa vaan mennyt ruoholahteen. Hei, me keritään siihen puuhun. Tule. Kyrpää! Joo, ne on just tällaisia, ne on jo haista vitun kuskuja. Kyrpää! Niinhän ne on. Täys mulkku. Niin. Painoin nappi, ei kun mä lähden menee vittu. On mullakin tapahtunut. Saatana! On mullakin tapahtunut. Ei se mitään. Spori tulee yhtä useasti kuin naisiakin, että ei mitään hätää. Ei joo. Onks täs mun velki? Nyt ei mun velki. No ei sulle tulta. Olen pistänyt tuon kassin tuohon, mä voin antaa. Pitää ottaa nyt kun ihan tentäri saa. Housulla housun kassi. Venää mä katso. Kyllä me yleensä pitää tentäri olla. Mun Cooperin testi oli 2600. Silloin 2013, eli 9 vuotta sitten. Harvaa, mulla oli 3000 vähän päällä. Mitä? 3000. Missä? Vähän päällä, Cooperin testi. Joo, joo. Alokkaalla. Joo, okei. Okay. Ihan saa lapset liikku, kun ei ollut tietokonepelejä. Ja niin, ei ollut himassa, kun oli ulkona. Ulkona oli ja kämpät oli pieniä ja... Se johtuu ihan siitä. No mut hieno homma. Mä en niin pitkälle pystynyt. Mulla ei ollut niin hyvä hapeottokyky ja muutenkin tälleen näin. Mä en ollut ihan paremmassa kunnossa, mutta mä laihduin 5 kiloa intissä. Joo. Ei sen takia, ettei saanut ruokaa, vaan sen takia, kun vittu siellä oli oikeasti tekemistä niin paljon. Joo. Kertauksia en oo päässyt vielä 9 vuoden aikana. Enkä tiedä pääsinkö. Voit vielä joutuu. Mutta mä nyt juodaan ykkösolutta. Tää ei oo ykkösolutta, niinku, ei kun ykkös siin lonkeroa. Meillä on kyllä sitäkin. Mä en tos koulusti enää dikkaa. Joo, ei, se mä, ei se oo silleen. Kyllä mä baarista voi ottaa tuopia no, tälleen. Joo, sillä lailla joo. Mutta mä niinku tälleen täällä ulkona en ottais. Joo, no, en näkö. Se maistuu ihan urealle. Niin se maistuu. Otu tulta, mutta ottaa tykkäri taas. Tulta, vasta tykkäri seuraavaksi. Gucci, Gucci. Gucci man. Anna tulta. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Gucci gang. En osaa sanoa, ne jäi varmaan sisälle. No ne voi olla kotona tai sitten ne on jäänyt sinne ruutupuistoon. Jos mä oon kyllä. Näytä vähän ympäristöä tässä samalla. Lähetään sporaajelulle vähän. Viettää aikaa ja lämmittelee ja rupattelee ja joo.
Katsotaan mitä siitä tulee. Mut hyvä reisu siitä tulee ihan varmasti. Tulee. Hei. Mitä vittua? Miten äänin on tuolla tuo sisällä? Sitten, niin vittu, kyllä tää... Onko sä et osaa imeä sitä röökiä? Nyt kiva olla Johnin kanssa. Oikeesti mun elämä muuttui, kun mä oikeesti otin tota mielenlaajentajaa joskus. Mikä siitä en kerro enempää. No joo, no ei kun otan tulta. Mä otan tulta ja anna sut takas. Niin mun oikeesti vähän elämänkatsomus muuttu. Kun mä vedin mielenlaajentajaa. Enkä nyt puhu mistään MDM:stä. On oikeesta mielenlaajentajasta. No joku voi väittää vastaan, ei se oo oikee mielenlaajentaja vittu. Se muutti oikeesti mun ajatusta. Mä oon paljon rauhallisempi nykyään ja... No se on hyvä. Mä en halu mitään ongelmia. Kaikki on hyvin. Vittu pois sille. Tai no en mä tiedä onks kaikki hyvin, mutta... Mä oon ainakin rauhoittunut. Vittu! Pidä tuota puhelinta ja kuvaa jotain mua tai sua. En mä kuvaa mitään. Ota käteen se. Vittu. Miten ja voi... koko sormi pois edestä. Miten voi olla noin saatana vaikea saada syttyä? Sä saat saman tien. Koska mä osaan. Joo. Kuvaa mua laittaa sua. Joo, näitä kuvia tulee niin paljon, että... Se on video. Nyt tulee ratikkakin, mutta antaa senkin mennä. Sieltä tulee kasi sitten. Ota toi röökin. Just saa röökin, niin vittu tulee tää saatana. Kutonen tulee. Mä en sano, että ratikoit tulee kuin naisia. No niin tulee. Mennään seuraavaan. Mitä mennään? Tää meni mitään Stacelle. Mennään mieluummin sinne Ruoholahteen. En mä sinne asemalle halu. Ihan sama mitä vittu. Ihan... Mennään jonnekin. Ota toi. Pidä pieni hetki, se kun on, mä laitan takas nää tavarat. Se on masentavaa. Mun pitää vittu. Tietää, mä oon sille järjestelmällinen, että mä joo. Oikeesti pidän kaikki niinku siellä, missä mä tiedän, että ne on. Koska jos tulee joku ongelma, niin sit sä tiedät juttu. Aina, missä on kaikki. On ja ihmiset etsii bussipysäkillä. Ja se on mielenlaajentaja oikeesti on, niinku auttoi tässä asiassa. On ja bussipysäkillä ihmiset etsii joka taskusta ja ämmät kattoo käsilaukku. Niin, nimenomaan. Bussi seisoo, saatana, ihmiset odottaa. Mä teen jo sisällä kaikki valmistelut siihen joo, matkaan niin varten. Joo, niin teen minäkin, ettei tarvi saatana alkaa. Vittu, oho. Älä ota pitkää ei, videoa. Mutta tässä on liukasta. Joo, sä voit leikata tässä sitten ylimääräistä vekeä sellaista. Ihan turhaa turinaa. Ei vitus oo. Älä pilaa tätä. Tunnelmaa. Älä troppaa mun tunnelmaa. Tiedätkö te mikä paikka tää on? Jos tiedätte, niin kommentoikaa. Vitu täällä on liukasta. Ja kylmä. Joo, pitäis varmaan laittaa takki kiinni. Tää on. VTS, Welcome to Finland. Eli tässä on tämä Pohjois-Kalotissa. Joo, sieltä ei tullutkaan. No olikin autoja. Heitä kuulat tuohon pysäkille saatana ihan kylmästi. Sä oot rohkea kaveri. Joo. Sieltä tulee, ei se olikin Dösä. Ei ookko muu. Dösä! Mä vedän tuohon ja kylmästi. Mä en tiedä kattooks niinku... Silleen ketkä asuu tuolla... Ei kaupungissa vaan siellä tois, mä nyt muista, maaseudulla, niin hei. Jos kattoo, niin tota, mun piti sanoa jotain. Niin... Mä tykkään nää stadivideoita. Tää on vähän silleen niinku, mä haluun näyttää myös sille, ketkä ei asu stadissa, joo, jos joo, ei asu. Niin teen minäkin.
Niin tota, kertokaa ihmeessä mielipiteitä. Vittu, kun ei saa mun nuojattoja auki. Gucci. Gucci man, Gucci main. Kumpi se nyt on? Ja sama. Ja vittuu. Mä en oo semmonen kusipää. Se tulee tietty yhdysty. Mä kusen tulee kaikki. Vittu kun meni tonne ruokatorveen vähän. Pitäis mennä mahalaukkuun. Ei oo väärää kurkku olemassakaan, mutta ei tarkoitin... Ei, se on henkitorvi. Niin, nimenomaan. Joo, on tää Suomi kallis paikka, mutta... Onhan tää vittu tää... On lottovoitto synty Suomeen. Onhan tää... Mut tarvii oikeesti lottovoitto, että täällä voi asua. On, mutta helvetti on kallis paikka. On, mutta... Mitä mieltä sä oot tosta mun äskeisestä sanomasta? On lottovoitto synty Suomeen, mutta tarvii lottovoitto, että täällä voi asua. Mitä joo, mieltä? Toi on hyvin sanottu. No, onks jo vähän niinku tottakin? Ruotsissa on puolet paremmat sosiaalietuudet, Norjassa ja Tanskassa. Joo. Täällä on kaikista heikoimmat. Niin on. Eli Suomi on pohjoismainen kehitysmaa. Ruotsissa on terveydenhoitojärjestelmä. Tarkoitatko sinä, että tää on takapajulla? No tää on pohjoismaisten takapajulla, kerta Ruotsissa on paremmat sosiaaliturvat, palkat, edullisemmat hinnat, Norja ja sitten... Onks inflaatio iskenyt Ruotsiin? Sitä mä en tiedä, mutta siellä on paljon parempi talous ja sun 10 miljoonaa. Niin, tiedätkö, onko siellä niinku inflaatio iskenyt? En mä tiedä. Suomessa on ainakin noin 7% inflaatio. Täällä on vientiä. Tää pitäis nyt kehittää teknologiaa teollisuutta enemmän. Täällä rakennetaan tehtaita ja se vittu investoidaan, sitten myydään Kiinaa. Sitten vittu voitot valuu sinne. Nee. Ja se on ihan sellaisten herrojen leikki, että herrat saa hyviä optioita. Tiedätkö, mikä on rikkaan firma, mitä on maailmassa? Se taitaa olla toi, mikä se on se postimyyntifirma, Amazoni. Kyllä. Se on niinku... No, tää voi olla väärää tietoa, misinformaatiota, mutta se on 5-10 kertaa enemmän kuin... kansantalous, vittu, tää Amerikan kansantalous. Niin varmaan. No nyt tulee raketo ikinä. Niin, se, mikä se nyt oli niin valta. Niin, mutta... No joo, ihan sama. Mutta Amazon on vittu, se tekee niin paljon rahaa, että ei voi muuta sanoa. Vittu kun heiluu kun heinämies. On! Mitä siitä? On. Kato sun hanskaa tuolla. Tänne! Ei mitään joo-joo, kun tuu. Vai oot se joo-joo mies? Mä oon joo-joo mies. Jos sä oot vankilassa joo, jos sä oot vankilassa joo-joo mies, niin sua vaan käytetään hyväksi no, siellä. Mä tiedän. Niellä ole joo-joo mies. No mä nyt heti jokkina. Joo. Kun me ollaan frendejä, niin en mä nyt ala vittuille. Ei, mutta heitä tuon hanskin tonne toiselle puolelle. Se on aika huonoa huumoria, jos mä alan
vittuulen sulle jostain joo-joo-miehestä, niin se on huono käytä. Siis tää oli vaan niinku tämmönen... Mä sanoin näin, sä vastasit tähtit. Ja tota... Vaihetaan ollaan vaan elämä... Tilanteet vaihtuu. Tämmönen spora on täällä. Tampereella on vähän erilainen, mutta kyllä täällä Helsingissäkin toimii nää ratikat ja muut. Pystytkö sä editoimaan tuolla? No saaks sä editoida? Niin, eli leikkaa videoita. Tietokoneella pystyn laittamaan efektejä ja leikata ja kaikkea. Pystyn. Onko sun tietokone? On. No sitten sä pystyt tekemään. On, se on niinku oikeesti pöytäkone. Se tekee paljon parempaa hommaa niin, kuin läppäri. Joo, mä tiedän, mulla on ihan paska, mulla on ilmanen ohjelma. No se on 5 vuotta vanha, mut kyllä siihen saa ohjelmat ja joo, no sit kyllä se toimii ja tekee joo, tehtävänsä. Se kannattaa leikata ja tehdä lyhyt pätki, silloin jengi ei kyllästy. Että 10 minuuttia saatana samaa kuvaa, niin... Ei mitään semmoista, mutta mä taidan lopettaa tämän videon, niin painakaa tykkäystä, kommentoikaa. Olette kivoja, kun oikeesti tilaatte mun kanavan ja nähdään. Kommentoikaa, tykätkää. Kiitos teille kaikille. Moi!